Uutta hankintaa. Katsokaas. Tämmönen levy. Mikäs tämä voisi olla? Tietää. No ei. Tämä on semmonen, mihin saa M2-levyn. Siis semmoisen SSD-levyn, mitä nykyään ne on. Ne on semmoisessa M2-kannassa. Ja tota noin, niin tähän nyt sit sellaisen saa. Ja sit tämän voi liittää tavalliseen sataliittimeen. Esimerkiksi vanhoissa tietokoneissa, missä ei sit ole näitä M2 paikkoja emolevyllä tai ei ole muuten saatavilla, niin tällä nyt sitten sen saa. Tosin tietenkään nopeudet ei ole mitenkään ihmeellisiä, mutta niin tällä ainakin voi testata niitä. Ja se on ainut syy, minkä takia mä näet hankin, koska mulla on tämmöinen kiintolevykehikko, tai tämä ei nyt kehikko, mutta siis tällainen niin kuin sisäisiä levyjä voi laittaa, tehdä niistä tavallaan ulkoisen. Niin tuolla on tuommoinen sataliitin, ja semmoiseen, mitä menee nyt sitten kiinni, niin mä voin testata noita M2-levyjä, mitä nyt sitten sanotaan vaikka, että jossain koneessa tulee mukana, ja sitten siitä käyttöjärjestelmä korruptoituu, niin onko se sitten sen fyysisesti sen M2-levyn syytä vai ei, niin mun ei tarvitse enää miettiä, että missä mä testaan sitä. Mä nakkaan sen tällaiseen kiinni, otan sen tohon noin ja menen testiohjelmalla läpi. Aivan ehdoton systeemi. Siis nää ei maksanut, kun siis nää oli ihan jotain, mä en edes tiedä mitä nää oli. Nää oli ihan jotain alta kympinkö. Ja kyllä suosittelen ehdottomasti, koska tällä säästää aikaa. Ei tarvitse ruuvailla niin kuin sit sinne emolevyihin, jos sulla on vaikka joku pöytäkone, millä testaat. Tai oot testannut aikaisemmin. Tällä on hyvä testa. No niin, no nopeuksia sä et tällä pysty testaamaan tietenkään. Mutta sen, että onko se nyt sit se M2-levy, niin onko se luotettava, niin sen nyt ainakin voi tehdä. Voi tehdä kierrätustestit ja lukutestit sun muut. Niin tää on nopea tapa tehdä se. Et se on niinku se M2, niin se on aika ärsyttävä, että jos se on emolevyllä ja se on näin siellä. Ja siinä on sitten kaiken maailman näytönohjaimia sun muita edessä, tai pahimmassa tapauksessa se sun ainut M2 on siellä näytönohjaimen alla. Niin ei ole sitä ongelmaa enää. Tohon tökkäät sen ja on the road vaan. Sitten tuli jotain muutakin hankittua, mutta joo, ei silloin väliä. Nää oli hyvä juttu. Niin, ja on tuollakin jotain. Joo, no niin, mistä sulle saataisiin? Jatketaan vielä. Sen mukanahan tulee siis tämmönen pikkunen työkalupaketti, jossa, tai pussukka, jossa tulee tämmönen lämpösuoja. Siis jos se M2 kuumenee, niin tämän voi sitten siihen päälle laittaa. Koska useinhan on niin, että kun sä siellä emolevyltä otat sen pois, niin siinähän tulee semmoinen jäähdytysripa, minkä alle se M2 laitetaan. Niin sinnehän se jää sitten se sen jäähdytin. Niin tässä nyt sitten tulee mukana oma. Mutta en mä tiedä, onko se kovin tarpeellinen, mutta sitä kannattaa vähän katsella sitä lämpötilaa siinä M2 kyllä sitten, kun sä käytät sitä tällaisella kortilla, että kuumeneeko se niin paljon, että tälle voisi olla tarvetta. Mutta mun mielestä on ihan hyvä, että vaikka sitä nyt ei tos tarvitse, niin kyllähän näille aina on käyttöä. Ja jos ajatellaan nyt sitä, että jos mä saan vähän päälle kympillä tuon, ja sitten nämä. Ja siis sitten tässä tuli tietenkin nämä, että tämän voi semmoiseen 2,5, eikö se ole 2,5 tuuman paikkaa laittaa sitten ihan kunnolla kiinni. Et tässä on ajateltu sitä, että jos tätä haluaa käyttää ihan oikeasti niin kuin SSD-levynä, ihan vaan niin kuin SATA-levynä, niin se onnistuu nyt sitten, että tämän voi laittaa nätisti sitten sinne jonnekin koneeseen. Mutta se pitää muistaa, että SSD-levyllä sillä ei ole mitään väliä, missä se roikkuu siellä. Et se ei välitä. Sillä ei ole mitään väliä. Ei ole pakko olla kiinni niin kuin oikea kiintolevy esimerkiksi. Sitten tuli pieni ruuvari mukana. Tuliko muka ihan pienetkin ruuvitkin? Se on siellä ruuvitkin sit mukana. Ja taitaa muuten olla vielä sitten ihan ne M2-ruuvit myöskin, millä sitten ruuvataan se levy kiinni tähän. Sekin saattaa tuolla olla, onhan ne siellä joo. Tää on ihan täydellinen paketti. Ja tosiaan ihan muutama hassu eurolla sai tällaisia, että niin kuin kyllä suosittelen. Mä en muista enää millä nimeltä oli, että tuossahan se nyt näkyy joku MC. Tää on nyt ainakin joku millä tää löytyy. Että kyllä nää on, kyllä suosittelen ehdottomasti.
Täällä tuli vähän, olis täällä vähän eri kokoisena toi toisessa. Ei, on se saman kokoinen sen tässä. Mä jo ajattelin, että onks ne ihan niinku randomisti näitä poikkailleet, mutta ei sen tässä on osa. Joo, ei siinä. Tämmönen jatko tähän näin. Eli edelleen. Mistä sulle saatais? Ihan mistä tahansa kaupasta. Siis varmasti löytyy useimmasta tietokonekaupasta.